No niin, jos joku hakee tai etsii programmia, millä voi editoida noita HD-videoita, niin tässä on vastaus nyt. Mun tuli hankittua tämmönen tänään, kun mä en ole mitään löytänyt, millä niitä pystyisi editoimaan ennen, että voisi seivata sen failin niin kuin alkuperäisessä muodossa. Ja nyt löytyi tämä ja tämä pystyy ne tekemään ja mä koitinkin tätä jo, että mä voin sanoa, että tälle ei ole mitään probleemia editoida noita HD-faileja ja tossahan on se failimuoto, mitä mun täytyisi editoida, toi AVCHD-muoto. Ja se meni kuin tyhjää vaan ja sai seivattua sen samalla muodossa kuin se olikin, eikä siinä luusannut mitään laadussa. Ei tää mikään halpa programmi ole, että tämäkin maksoi 99 tai 100 taalaa. Mutta mun mielestä tämä on kyllä sen arvoinen, että tämä on niin helppokäyttöinen ja niin monipuolinen, että tällä pystyy tekemään melkein mitä. Ja siinä on vain yksi, että kun noita HD-videoita niin kun niitä editoi, niin sehän tietysti vaatii nopean koneen. Että. Mutta mulla on sen verran nopea, että ei sillä, siinä ei ole mitään heikkoutta. Että se on kyllä oikein nopea tämän kanssa. Joo, tämmöinen varmasti kannattaisi suositella tätä kenelle vaan, joka haluaa editoida videoita, vaikka ne ei olisi HD-videoitakaan, niin tämä on kyllä oikein helppo ja niin kuin pätevä programmi, että saa nähdä nyt sitten, jos saataisiin videoita semmoisia, ettei ne tule enää kahdessa osassa, että kun saadaan yhdistettyä ne yhteen, niin se vähän helpottaa siinä mielessä. Joo, tosiaan, tässä oli tämän päivän hankinta ja tämän kanssa onkin sitten kiva leikkiä. Katsotaan, mitä siitä sitten saadaan tulemaan.